saatiin ylemmältä johtoportalta saatiin käskynantotilaisuutta varten ottaa pienemmät alukset uusimaan sivuun ja näin sitten tietenkin meneteltiin. Syitä voi olla esimerkiksi materiaalisiirto, polttoaineen siirto, henkilöstön siirto tai sitten tämmöiset tilanteet, jossa halutaan ylemmän esikunnan toimenpiteen, niin halutaan käskynantoa antaa esimerkiksi tässä tapauksessa ohjusveneiden päälliköille. Omat haasteensa on, kun useampien satojen tonnien alukset kohtaa merellä ja kiinnittää siellä, mutta keli oli nyt hyvä ja perusmanöveeraustahan toi itse asiassa on. Omia pieniä haasteita, mutta ei mitään missään nimessä ylitse pääsemättä.